Joo, Suzuki gang, Suzuki gang. Joo, mikä meininki? Sound check. Juu, älkää pelästykö. Kuvattiin täällä vierailevan tähden kanssa mopovideo ja katsotaan lähteekö mopo käyntiin. Ja nyt mä vien nää mopot pois ennen kuin täällä tulee pimeetä. Meinaan mulla on valojohto irti ilmeisesti, kun se on vähän liian lyhyt, niin mä vien nyt valonsa aikana pevetin täältä pois, niin näkee ajella. Eli siis mopo oli juu talvisäilössä tossa jo pari päivää, mutta nyt se piti hakea uudestaan ja niin sanotusti kesäsäädöissä, niin kuulostaa aika pahalta, mutta ei huoleteta nyt täysiä, että ei leipon leikkaa kiinni. Mutta tosiaankin multa kysyttiin yhden videon kommenteissa, että koska tulee pevettiin se toi kaasari päivitys. Niin mä taisin mennä sellaisen, jos lupailemaan, niin 16 millinen Delortto olisi tulossa. Siis tällä hetkellä mulla on toi 16 millinen kentse tuolla. Mut mä ajattelin, että se Delortto voisi olla parempi. Se olisi ehkä astetta helpompi säätää, kun siihen löytyisi suuttimet vähän paremmin. Kun tossa kentsessä ainakin toi vakiosuuttimen koko on ilmeisesti vähän niinku, että se ei niinku ole suoraan sama mikä Delortossa. No kuitenkin se on vähän sellainen kaasari, että siis kentse on tarvikekaasari halvin oikeastaan mitä saa. Se on mulla ihan hyvin toiminut. Mutta vois paremminkin olla. Niin mä ajattelin just, että ensi kaudelle viimeistään se 16 miljoonan Delortto mulla olisi tossa keurulaisella kaverilla tai tutulla olisi sellainen myydä. Ja se oli tarttu sieltä hakeekin nyt syksyllä, mutta se sitten vaan vähän jäi. Sellainen päivitys on ensi vuonna tulossa. Ja tosiaankin joku huomasi siitä yhdeltä videolta, että miksei mulla toimi toi valo. Niin mulla on se johto ihan liian lyhyt, niin jos kääntää ääriasentoon tangon, niin se ei ihan riitä. Niin sekin on semmonen asia, mikä korjataan sitten ensi kaudelle vähän pidempään. Pevetti kulkee suhteellisen hienosti. Mä mietin, pitäisikö tää käydä pesasemassa, mutta täällä alkaa olemaan niin kylmää, että nyt ei ehkä enää uskalla juoksevaa vettä käyttää, että se ei pian jäädy sinne letkuun sitten. Että tie on nyt suhteellisen kuiva, ainakin ajouran kohdilta, niin uskaltaa tän suunnilleen aika lailla kurattomasti ajaa tonne säilöön. Mutta jos tässä on paljon likaa, niin täytyy se toki pesasta, ettei se pinty sinne kiinni. Mutta mä uskon, että tän pystyy aika lailla suoraan viemään vaan varastoa. Mut hei, tää oli kuulkaas pitkästä aikaa vähän tämmöstä pevetillä kruisailua. Todennäköisesti kun tää video tulee pihalle, niin ootte jo nähny sen yhteistyövideon toisen sisällön tuottajan kanssa. Eli ajateltiin pyöräyttää nyt loppuvuodestakin vielä pari tommosta hassun hauskaa mopedivideoa, niin sellaista niistä nyt tuli, toivottavasti nautitte. Ja mä vien nyt mopo vaan talvisäilöön, eli hyvää yötä, eikö siis hyvää päivänjatkoa.